nyt sitten kävi sillä lailla, että löydettiin kyllä yksi paikallinen pariskunta, mutta he eivät olleet kiinnostuneita tulemaan pelaamaan meidän kanssa. Ja kuten näkyy, niin täällä ei muitakaan ole, joten vedetään tää keimit sitten kahdestaan. Ja ensimmäisen lajilla meillä on keihäänheitto. Mirka näyttää nyt tyylin näytteen, miten... Ja tää on vauhditon. Lenti aika okay. Hyvin. Mäkin vuoro. Mäikäläisen vuoro. Tää lähtikö Kimmo Kinnusella aikoina? Okei, okay, eli käsi. Tää nyt oli aika selvä, että minun keihä sen tuohon ja Akin keihä lenti tänne, niin ensimmäinen erä meni Akille. Ja seuraavana meillä on kuulantyötä. Siihen kuulantyötöön käytetään tällaista hienoa paikallista männynkäppöä, kun on kisaa. Kolmanteen lajiin meillä on tässä kolme ottelua, tämmönen vauhditon pituushyppy yhdellä jalalla. Eikä oo kahdella. Mä oon kahdella, niin otetaan tästä tämmönen alkuhyppypäys, katsotaan kuinka pitkä tässä päässä. No joo. Ehkä puolitoista metriä. Mirka oho, vuoro. Oli se varmaan kaksi. Niin. Joo. Sen naisellinen tyyli. Okei, okay, elikkä... Nyt sitten äkkiä tälleen laskevaa pisteet, se meni 2-1 Akille. Palkinnot jaetaan sitten myöhemmin. Myöhemmin tuossa piti vanhassa kaupungissa. Kiitos. Kiitos.